Hei, olen Heidi Luumi, kiinteistön välittäjä ja yrittäjä. Näihin Helsingin kaupungin vuokratiloihin Toukolassa avataan tänä keväänä Pääkaupungin turvakoti ry:n uusi 7-paikkainen turvakoti. Olen jo vuosia tukenut Pääkaupungin turvakoti ry:tä kuukausittaisilla lahjoituksilla ja tiedän, kuinka paljon heidän toimintansa vaatii ulkopuolista apua toimijakseen kunnolla. Haastankin nyt sinut tai yrityksesi mukaan auttamaan. Näihin tiloihin tarvitsemme kaikkea mahdollista. Huonekaluja, astioita, kodinkoneita, sänkyjä ja liinavaatteita, eli kaikkea sitä, mitä normaalissakin kodissa on. Ja kuten näette, apu tulee todella tarpeeseen. Lähde mukaan auttamaan. Rakennetaan turvakodista kodinoloinen paikka, jossa voi toipua koetusta väkivallasta.